Haluatko pudottaa painoa, kiinteyttää kehoa tai vähentää senttejä vaivatta? Nyt se onnistuu. Shoppi esittelee Sculptor Body Massagerin, kannettavan laitteen, joka tehoaa kaikkiin kehosi osiin. Vatsaan, pakaroihin, lihaksiin, jalkoihin, käsiin ja paljon muuhun. Sculptor Body Massager on ihanteellinen tapa kiinteyttää koko vartaloa ilman kuntoilua. Salaisuus on ainutlaatuisessa suunnittelussa. Laite pyörii yli 2700 kierrosta minuutissa. Jos haluat vähentää rasvaa tietyllä alueella tai kaipaat radikaalia muutosta kehoosi, käytä Sculptoria vain 10 minuuttia päivässä. Hämmästyttävät tulokset näkyvät saman tien. Käytä vain laitetta siinä kehon osassa, josta haluat laihtua. Näet, miten helposti se polttaa rasvaa, tuhoaa selluliittiä ja hävittää raskausarvet. Helppoa, nopeaa ja tehokasta. Eikä tässä vielä kaikki. Sculptor auttaa pudottamaan painoa ja pienentämään vaatekokoa. Lisäksi se hieroo ihanasti niskaa ja selkää. Se parantaa verenkiertoa, hieroo jalkoja, vähentää väsymystä ja rentouttaa lihaksia. Mitä enää odottelet? Tilaa Sculptor Body Massager tähän uskomattomaan hintaan vain Shopilta. Muista, että tilauksen mukana saat 3 ainutlaatuista vaihdettavaa Sculptor-vaihtopäätä. Aaltopäällä pääset eroon epämiellyttävästä rasvasta ja poistat senttejä kehostasi. Hierontapäällä voit hieroa niskaa, hartioita, selkää tai jalkoja. Muokkauspään anatomisesti ja tieteellisesti suunnitellut nystyt taas muokkaavat vartaloa syvältä kaikkien geelien, öljyjen ja kiinteyttävien voiteiden kanssa, joten pääset helposti eroon rasvasta, raskausarvista ja selluliitistä. Odota! Jos tilaat nyt, saat Sculptorin pehmeän hierontaan tarkoitetun pestävän tyynypään kaupan päälle. Me Shopilla haluamme pitää asiakkaat tyytyväisinä, joten tarjoamme kaikille tuotteille 30 päivän avoimen kaupan. Jos tilaat laskulla, maksat aina vasta 30 päivän päästä. Tilaa oma Sculptor nyt hintaan 40 tai 6 euroa kuussa. Vain Shopilta. Älä jätä tarjousta käyttämättä. Tilaa alkuperäinen Sculptor Body Massager osoitteesta www.shoppi.com nyt ja hanki vartalo, josta olet aina haaveillut.